ja Anni Hietanen. Tämän naisten futsal ykkösen toisen kierroksen ottelu. FC Giffen Grudikan Friidut Falcons FS on saatu päätökseen. Ottelu päättyy kotijoukkue Giffenin voittoon lukemin 3-1. Näin joukkue jatkaa edelleen tappiotta kahden kierroksen jälkeen maalierolla 10-1. On aika palkita molempien joukkueiden parhaat pelaajat. Vierasjoukkue Falcons FS. Numero 1, Martta Perä. Kotijoukkue Grudikan Friiduista palkitaan tänään. Myöskin numerolla 1 pelannut Jenni Huhtala. Oikein paljon kiitoksia arvoisat katsojat, oikein paljon kiitoksia molemmille joukkueille sekä ottelun erotuomari kaksikolle. Nähdään täällä Pirkkolassa ensi sunnuntaina kello 13. Vastassa silloin Ilves Futsal Tampereelta. Tervetuloa! Ilves!